Kuvaan teille hyvän video, mutta unohdin laittaa nauhoittaa. Pointti oli joka tapauksessa se, että Saint Gobain eli Weberiltä saa tämmösiä ulkokulmanauhoja, missä vain ja ainoastaan tää sisäpinta kastellaan. Selkeä se liimataan paikoilleen. Sen jälkeen niin vedetään kitti siihen päälle. Niin sun ei tarvitse niin olla minkäänlainen ammattilainen, että sä saat tällä niin tehtyä ulkokulma. Sen verran kaikki osaa kitata, että tällä saa tehtyä ulkokulmanauhoituksen. Se ei tarvitse tonne alle oikeasti meinaa sitä kittiä. Se riittää, että sä vaan kastelet tän, siis niin kostutat tän, täällä on liimapintat sisällä. Niin löytyy Starkelta sieltä, missä on noin kaikki listat sun muut. Niin suosittelen kokeilla, että jos niinku 1-4 ulkokulmaa, niin kyllä tää niinku säästää aikaa ja rahaa siinä mielessä, että jos ei niinku kiinnosta kauheasti se nauhoittelu, niin meni ehkä joku tommonen 2 minuuttia, kun ton kulman teki tuohon. Niin se on tasan varmasti kiinni ja se on tasan varmasti siisti, se ei tuu pusseja, se on kova kestävä. Mahtava tuote. Kokeilkaa. Asunnossa on ollut vesivahinko, niin aletaan ennallistaa sitä linoleumimattoasennuksilla. Täytyy pikkusen tehdä pohjatöitä, tuossa vähän kurat tullut pitkälle, niin tarvitsee pikkusen hivasta ja imuroida pohjat ja muuta. Matto käännetty varovasti, tätä ei saa taittaa missään tapauksessa, se murtuu saman tien toi pintani. Pyöreitä kulmia ainoastaan, eli maksimissaan näin. Niin. Lyödään se tohon kiinni seinään. Tää ei ole mitään laminaattia, että tää ei nyt palata säilään, mutta sen sun täytyy varmistaa, että se oikeesti koko matkalta sitten ottaa kiinni siihen seinään. Niin. Sä avaat sen. Ei se otakaan enää kiinni seinään. Niin sun tarvii tehdä tarvittavat ylityönnöt tonne seinälle sitten tai muuten leikata tästä nytten niin jollain työkalulla se kolikolla piirtää tohon mattoon toi seinän muoto tai jollain millä tahansa. Että sä saat sen tarpeeksi kiinni seinään. Ja lähtöpää nyt saa olla myös tällä, että varmasti jää listojen alle, niin tossahan tää matto on suurella todennäköisyydellä aivan täysin kulmikas, mutta seinä on suunnikas. Seinät, eli seinät kaataa. Niin. Pidä huoli, että se on kaikkialta lähtökunnossa. Ei sillä enää sitä sen jälkeen ole, kun sä liimat tohon verran ja kääntelet sitä ja diipadaapa, niin. Joo. Nyt on ehkä vähän turha nauhoittaa toi nyt tässä vaiheessa, jos nyt laittaa toi matto eikä me joudutaan kuitenkin taistelemaan ton kulmankaan. Nyt toi kittaustosta tulee menee rikki, mutta halusin teille demonstroida ton nauhan, kun olin niin innoissani siitä, että vihdoin viimein pääsen esittelemään sen. Unohdin sitten kuvata se. Joo, eipä mulla muuta tässä kohtaa. Mä rupeen tyvästään tota mattoa sillä, että mä saan sen kiinni tohon seinään.
puut olisi tehty. Toi menee kaapin alle, tuohon tulee kaapista, niin mä en ole niin huolissani siitä. Pahat paikat vaatii kuumaa ilmaa. Ja saada toi matto vähän pehmeämmäksi. Ja. Nyt tää sitten niin avataan tää matto tästä näin tänne saakka. Tolle alueelle levitetään liima, käännetään lievet tonne, painellaan kiinni. Otetaan tää puoli tohon noin, pistetään liimaa, taitetaan päälle. Ja tehdään viimeistelyleikku, kun tulee tarvetta. Mulla ei oo mattojyrää 80 kiloa nyt tähän näin, vaan mä meinaan ihan omalla painolla ja tämmosella Flotex-lastalla tehdä ton työnnön kiinni. Ihan vaan sen takia, koska niin mulla on vaan yksi huone tässä. Niin. Mutta sä tarvittet, jos sulla olisi yhtään enemmän, niin mielellään se rulla. Se ainakin takaa sen, että se painuu kiinni ja se mattoliima painuu sillä. Niin. Mutta sä teet pienen alueen, niin se mattoliima ei kerkeä niin kovettuun jämähtää. Niin se on sitä lössööviä siinä kohtaa, kun mä teen yhden maton kerrallaan. Siis muutenhan ne ammattilaisethan ne tekis tämän koko huoneen kerralla ja taittelis ne liepeet tosta. Niin. Silloin se ehkä kerkeisi jäsähtää, mutta teen pala kerrallaan. Okei. Joo. Kahvit juotu ja sitä rataa, niin ruvetaan taittelemaan mattoa ja pistää liimauksen. Pari tapaa, millä tämän voisi tehdä. Voisi vetää maton noin leikatut, tai siis tehtaansaumat, niin vastakkain toisiansa. Leikata kuitenkin tuolla seinältä niin tai näin se ylimääräinen, mutta kävi semmonen homma, että tuossa äsken kun avasin tuota mattoa, niin se perkele meni taittuun, niin sehän murtuu. Mutta se jää leikkuun alueelle, että periaatteessa kun leikattaisiin tätä mattosaumaa pitkin, niin meillä ei ole mitään hätää sen suhteen. Se lähtisi niin sanotusti leikkuuseen.
Se nyt ehkä tuottaa mulle 5 minuuttia enemmän työtä, kun mä joudun leikkaamaan nyt molemmat reunat tän ja tän. Mutta mä saan nyt tällä yhdellä vedolla suoraan tonne uunille ton. Kun ajatus oli ekana, että mä pitäisin tätä seinästä niin kuin seinästä tänne päin. Sitten taas mä muutin mieleni ja sitten mä teinkin sen näin. Jos mä jaksaisin, mä voisin kääntää tämän maton ja tehdä pelkästään leikkuut tonne päin. Niin silloin toi lähtisi toi pala leikkuuseen. Te ette tiedä, kuinka vaikeaa mattoa kääntää. Se on aina riskinsä, että se satana murtuu taas johonkin toiseen kohtaan ja mä en viittis tilata 6 metriä lisää taas. Niin. Ehkä se on pienemmän riasan tie, että se on nyt siinä ja se leikataan siitä nytte. Joo. Näin se nyt vaan tällä kertaa menee. Elikkä saumat on jäljitetty ja ne on nyt päällekkäin. Nää hitsataan, niin pienet tommoset ei haittaa. Työkalu on tämmönen, toi nyppylä tuottaa tuon alla olevaan mattoon ja toi piikki piirtää päällä olevaan mattoon niin jäljen. Ja sit sä leikkaat sitä jälkeen pitkin. Ja nää palat se menee ihan täydellisesti, jos on se pitkä mattoliniaari, mitä vasten sä leikkaat, niin pellin pätkä. Niin nämä saumat menee tällä täydellisesti. Tämä on teoriassa mahdollista asentaa jopa ilman hitsausta silloin, mutta täällä on pyydetty hitsaan, niin silloin ei ole niin väliä. Sitten tää avataan tää sauma taas sillä hitsausta, tai siis sillä piitlellä ja sit se niin. Joo, en mä tiedä mitä mä puhun. Tää on Dolphi. Muistaakseni Janseri. Delfiini. Ja mä tykkään itse näistä kynsiteristä. Nää on ehkä kaikkein parhaita mulle. Toiset tykkää suorista ja toiset tykkää näistä. Tällä mä onnistun aina parhaita.
Ja, tähän muutama tässä on käyttänyt työkaluja. Liimanasta mattotyypin mukaan. Flotexilla on painunut kiinni ton maton ja kulmanpuhaltimella lämmittänyt. Ja katkoteräveittelä sekä delfiinillä niin leikkonut noita. Täällä sama juttu, niin matot hitsataan yhteen. Tätä mattoa ei enää ollut. Vertaan tää. Jeppisie. Oi perkele, mä oon nyt taas unohtanut kuvata. Mä nyt oon levittelemassa liimaa.
Tästä on vähän liikaa liimaa kutoa. Ja kyllä semmonen ihan pieni kumpu tuolta kankoa vauvasta. Mut joo, kyllähän se niin alkaa niinku matolta taas näyttää tai lattialta tai joltain. Perkele oli liimatahra polvessa. Sitten oli viitota noin niin tommosta liimanpoista pesumatta. Ja mikrokuituliinaa, niin saadaan siistittyä kaikki. Sitten tippoutuu mitä vaan on tullut. Viimeinenkin matto löysi paikalleen, niin ei muuta kuin hitsaus maanantaina ja nyt perjantain viettoon. Jaha, se on sitten Beatlella saumoja, naukaisu ja hitsaus.
Siinä olisi nyt saumat hitsattu.